keihän alkujumppa. Kroppa valmiiksi pitkiä heittoja varten. Lähdetään lapakäännöillä liikkeelle. Alkuun riittävän leveä ote ja sitten voidaan kaventaa, kun hartiat antaa myöten. Kymmenkunta kertaa. Hyvä. Vaihdetaan liikettä kiertoa keskikroppaan, eli kierrot keihäsharteilla. Huomaa, että et naulaa jalkoja maahan, vaan anna jalkojen nousta päkiälle. Rauhallinen laaja liike. Hyvä. Mennään eteenpäin. Keihäskierrot. Tai keihäspyöritykset. Keihäspyöritykset ekaksi toiseen suuntaan viitisen kertaa. Rento laaja. Ja pelkästään eduksi on, jos pystyy samalla hengittämäänkin. Hyvä. Sen jälkeen keihäällä heilutukset vähän niin kuin moukarityyliin. Hyvä venytys. Kyljet, vatsalihakset, rento heiluri niin, että se itse liike aiheuttaa sen venytyksen. Hyvä. Sitten laitetaan keihään kärki nurmikolle, ei tartanille. Vastakkainen jalka, vastakkainen käsi korkealta kiinni. Ekaksi suoraan venytyksestä, sitten kierretään sisäänpäin ja kierretään ulospäin, mutta jatkuva liike. Ja tehdään molemmin päin tietysti kaikki liikkeet. Hyvä. Sen jälkeen vähän kiertoa vielä kroppaa. Vasemmalta puolelta kierretään oikealle puolelle. Koko aika mahdollisimman kaukana, niin saadaan kyljet, keskikroppa hyvin hereille. Jalalla voi tehdä pari joustoakin, niin aktivoi vielä liikettä. Hyvä. Sitten herätellään kyynärpää. Keihään pyörrykset sekä suoralla kädellä että vähän käsikoukussa. Rauhassa liikkeelle. Kokeilkaa sama sitten käsikoukussa kanssa. Vähän enemmän, tuleeko eri vaikutusta. Ja tehdään tääkin molemmille käsille. Hyvä. Ja tämän kerran se jumpan viimeisenä liikkeenä, niin kierrot vielä. Pieni etunoja, kovin paljon voi nojata, ettei keihäs sun maahan. Kierrä puolelta toiselle. Jatkuva liike. Ja taas liike itsessä aiheuttaa venytyksen. Hyvä. Ja tämä toistettuna muutaman kerran, niin kroppa on valmis pitkiin heittoihin.